hyvää huomenta. Ollaan matkalla jo kohti Mont Doracuna. Tuu taas aloitella sitä blogia kämpällä, mutta kattokaapa. Aika makia vesisäiliä tuolla. Siinä on pistetty oikein lantiruiseri tuolla se maastokunto. Eli on mennyt lähdössä katsomaan Kennyä ja Jennyä. Käydään ensin Jennyn kanssa veneretkellä ja vähän ajellaan siinä Mont Dorassa. Sitten lähdetään Tavaresiin syömään Sonnys PPQ. Nähdään Kenny siellä. Nähdään perille. Sitten lähestytäänkin jo Mont Doraa. Tässä on enää 1,4 mailia kohteeseen. On kyllä hienoja teitä nämä tällaiset. Kuinka me ajetaan? Ei hyvin, mennään rajoituksessa. Kivoja nämä tällaiset kylätiet. Nämä on niin viihtyisen näköisiä. Vai mitä? Joo. No niin, hyvä joku vastis. Yksi puoli. Katsokaapas, siinä on komia volkkari. Spider-Man ja melkein. Täällä ollaan. Mont Dora. Auto jäi tuonne Sunset Parkin viereen puistoon ja lähdemme kävelemään tästä tuolla edespäin on se Kennyn venepaikka. Mennään katsomaan sinne. Ihan vessat on näköjänsä suljettuna remontis, mutta tuossa on joku irtovessa. Todennäköisesti paremmassa kunnossa ainakin kuin siellä leveysalueella. Junaratakin tuli vastahan, mutta taitaa olla, että ei paljon junaa kulje tällä radalla, muistaakseni. Tuolla näkyykin jo, tuolla rastiankkurin mainos näkyy siellä. Jennykin kuulemma näkyy jo johonakin. Tää on makea talo tässä. Tämä näin. Sairaan siisti. On tuolla ananaskin vielä. On täällä paljon muitakin siistiä noitten aitojen takia. Katokas kuka sieltä tulee. Sehän on Jenny. Mennään nopea tervehtimään. Täällä on kiva nähdä tuttuja pitkästä aikaa. Sitten on tapaamismuodollisuudet hoidettu ja mennään kohti venettä. Oi, katokas tuolla. On kyllä makeita. Oi, ollaan tässä justiin menossa tuota, niin odotellaan vielä tuonne. Nähtiin ensimmäinen alligaattori. Tuolla se meni tuonne taakse. Vielä käskettiin kuvata lisää alligaattoria. Se lähti oikein lirputtelemaan tuonne ihmisiä kohti. Onko se tottunut, että saa ruokaa jostakin? Tästä vielä vähän toisesta suunnasta videota. Siellä se tulo meitä kohti. Ketä se haukkaa ensimmäisenä? No on se nuon kaukana vielä tuolla. Sitten lähdettiin. Täällä mennään. Täällä mennään kohti Doran kanaalia. Ihan hirviä meteli, en tiedä kuuluuko yhtään mitään tästä, mutta näissä kanaalilla sitten hiljempaa niin kuuluu paremmin. Siellä näkyy vähän ympäröiviä maisemia. Se on komia kämppä tuosta. Aika komia. You can stand up, move around. If you want to go take pictures, you're more welcome to. Saataisiko tuosta vielä pikkupätkä kotkasta? Siihen kattella. Siellä olisi toinenkin samanlainen kaveri. Aika komia. Siellä on vesitaso justiin lähdössä liikenteeseen tuolta. Tuolla näkyy se meidän mökki jo, mistä me ollaan haaveiltu vuosikaudet. Siellä. Tuo punainen kaunis tuolla. Ai että. Joku päivä me vielä hommataan tuolla. Mennään tässä sillan alta, niin nähdään se vähän paremmin. Tultiin siis nyt tänne Doran kanaaliin. Tää on hienoa paikkaa kyllä.
Täällä minä voisin viettää eläkepäivän. Katsokaa mitä hauskoja tuolla pihalla. Olipa hauskoja. Tuossa voisi vaan hengata koko päivän ja nauttia Bud Lightia. Täällä tulla vastaankin jotakin. Katsotaan kuinka paljon meitä on väkiä matkassa täällä. Koko vene täynnä. Tuossa näkyy nuo hauskat. Silloin jollakin vähän ollut tylsä. Tai siis hauska. Gnome Village. Tuolla näkyy tuollainen pariskunta. Tässä oli muistaakseni, tuolla puolella oli vuokralla, noita mökkiä sai vuokrata. Mahtaa olla vain aivan kohtuu hintaa siinä muistaakseni. Ja katsottiin, jos koi tuolta Spanish Massia, mikä on täynnä jotakin ötökköä, ja tuo mikä roikkuu noista puusta. Ei kannata ottaa. Sitä oli kaikki nuo puut täynnä. Joku oli sitä joskus tehnyt jotakin peittoja tyynyn ja oli kutittanut vähän seuraavan päivän. On ollut jotakin eurooppalaisia valloittajia aikoinaan tai mitähän ne olikaan. No tää on kyllä hienoa paikka. Aivan uskomattoman kaunista. Yksi parhaita paikkoja täällä. Rock Springs Runin jälkeen, siellä missä me käytiin melomassa ennen. Siellä pitäisi kyllä käydä taas joku kerta vuokrata kajakkia mennä sinne, vaikkei Kenny ja Jenny enää järjestäkään melontaretkiä, niin sieltä saa vuokrattua sitä King's Landingilta niitä. Siitä voisi lähteä kyllä joskus. Katsokaa nyt, minä voisi olla tämän tyynempää ja siistimpää mennä kuin täällä kanaalissa. Tämä on kyllä niin hienoa. Tätä se on Florida parhaimmillaan. Tuolla näkyy alligaattori, nyt katsokaas. No, siellä. Tämä on se sama, mikä me Johnien kanssa silloin peljätettiin täältä. Aika komia. Aika siellä. Voi pojat, nyt tuli jano, sillä on titossia. Tämäkin on hieno paikka kyllä. Kuka siellä? Siellä tuo taas vastaan joku pienempi venon tuolla on. Huviretkipaatti. Hello! Siinä on yli 600 vuotta vanha tuo iso puu, sanoi justiin äsken tuo kaiffari. Tää tulee taas vene vastaan, että on yksi parkiski. Ei oo vetää siellä. Siellä oli koissukin mukana. Katsokaa. Pikku koissu. Setä veti siellä viiriveli. Katsokaapas, tuolla on joku pesä minun poikasi. Tuolla näkyy. Täällä tuli joku pikkuvene just, johon on kalastajia. Lipuu ohi siitä. Täältä tullahan tuolla isolle järvelle. Tuolla me käytiin silloin Kenny ja Jennyn kanssa viime vuonna veneellä ajelemassa, tuossa kanaalista lähdettiin. Nyt siellä tulee tuollainen oikein kunnon mitään bassipyyntialuksia. Äskeinen video poikkaa sillä, että tämä oli varmaan muisti täynnä, mutta tässä on vähän kuvaa täältä järveltä, mihinkä tultiin kääntymään justiin.
Tuolta me tultiin ja sinne me lähdetään takaisin tuosta vielä. Tuonne johonkin me mentiin silloin Jenny ja Kennon kanssa ajelemaan viime vuonna. Aika kaukana käytiin. Nyt mennään takaisin tuosta. Sillan alta se näkyy liikennettä menee tuossa. Takaisin kanaali. Olkaa varovaisia. Täällä on väkeä. Ja tuo meinaa sitä, että pitää mennä ihan tyhjäkäynnillä vain. Viime vuonnahan Kenny vähän pisti pahaksi niille pojille, jotka tuli täysillä jollakin vesijätillä vain siellä kanaalissa vastaan. Yhtäkkiä näin tuossa puhelimen vieressä tuolla se makea hämyri. Kato mitä se tekee noilla leuolla. Se tuli nälkä, se haluaa syödä meidät. Aika makea. Jos vähän tulla saada seurattua sitä paremmin. Sinne se meni piiloon. Hei, nyt täällä tulee niitä vastaan, mitä me silloin luulin ennemminkin jo näitä. Nää on makeita. Nää on makeita vehkeitä. Tuolla se olisi kiva mennä. Setä mies ampuu siellä meitä. Tuolla, mikä se on? Saippuakuplapyssyn laskee. Nuo on kyllä makeita. Tuollaista pitäisi joskus kokeilla. Minikaattori kattoo meitä, minne se on tuolla. Siellä niin. Din, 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 din. Äsken tuossa oli vähän isoa. Kato, tuolla joku, mikäs lintu siellä meni. Hauskan värin. Ei näy tuolta enää. Näkyy sieltä. Kyllä täällä löytää vaikka mitä, kun on vain tarpeeksi tarkkaa vaan. Kajakilla täällä olisi mukava. Tuolla katokaa, siellä paistettelua päivää. Yksi kaattori tuo. No kaveri on ihan ymmärtänyt, kuinka hiljaa täällä pitää ajaa. Sai vähän huutia kapteenilta. Tuolla löytyy tällainen hauska tapaus. Hengaa voi. Takki auki. Se oli se Amerikan käärmekauha. Heitää tuo kajakki. Siellä menee kajakki. Kuunnelkaa niin, jos nää luonnon äänet kuuluu. Linnut visertää ja sirkat soittaa. Siellä on minionit. Jotenkin lintuja sen kaverina tuo. Ei kun siellä oli taas sellainen anhinna. Olen takaisin täällä kylän puolella. Niin sanottu kylän puolella. Tuolla sen kämpä, kun sais täältä. Kato, se on tuo koissu. Koissu tuo rappu sinne. Siihen. Joo, tässähän oli se paikka, mistä me lähdettiin viimeksi Kenny ja Jennyn kanssa veneellä. Tuonne jätettiin koniparkkiin ja sitten lähdettiin tuolta. Tuonne Kenny laski sen veneen ja tuosta välistä tultiin tänne vesille viime vuonna, kun oltiin Teon kanssa kaarestansa tää. Tuolta. Voi katokaa, siinäkin on make. Tää on kyllä hieno paikka. My happy place in these days. Siinä on hieno. My old school system. Tuokin on makea tuolla vastapäät. Tää on kyllä hieno. Voi tuo tuolla hieno, tulee vähän vanhanaikaisen näköinen, että sä laurasta tehty. Yeah,
Jenni justiin tuolla sanoi, että tuo kuuluu meille tuo mökki tuolla edessä. Siinä on meidän riippumattakin valmiiksi. Kärmon moottoripyörki on siellä ja vesi, ei huono. Se on siinä nyt takaisin järvelle. Ja se tuo joku toisen firman vene. Seuraavat menee Doran kanaali. Me tuumme nyt järvellä. Täällä rupeaa niin kovaa pöräjämään, että me pistän kameran piilo. Ihan tämä maisema vielä tässä. Ja kaikki on kyydissä edelleen. Jännitys lisääntyy, vene vuotaa. Kuinkahan tässä käy, päästäänkö me satamaan asti? Siinä on aika pitkä matka vielä. Täällä nyt tuloa niillä veneillä, jotka oli äsken meni siellä kanaalissa. Aika hauskan näkö. Mikko, se menee lujempaa, mitä me mennään. Tuolla joku yrittää vielä täysillä ohi. Ei jaksa pysyä jonossa. Sitten saavutaankin jo satamaa. Pitkä tuo järvireitti tuossa välillä. Siellä onkin jo seuraava paatti. Tätä firmaa ei voi kyllä liikaa mainostaa, Rusty Anchor. Tää on ihan sairaan hyvät retket ja äärettömän hyvä palvelu aina. Nyt mennään kohti veneajelua vessan kautta, ei veneajelua, kun mihinkä me oltiin golfkärryllä päästelemään. Kaikki muut menee jo tuolla. Thank you. Se oli puhelimessa. Myy menemään. Mitäs meinaa? Oliko kiva? Oli kivaa. Ai niin kuin aina. Aina. Pikkukilppari. Pikkukilppari missä? Katsotaan tuolla. Se on pikkukilppari. Siellä. Pitää käydä tuolla vielä ennen kuin lähdetään sinne. Meidän retkellä se kuulemma lähtee kello 12 ja kello on justiin 12. Matka jatkossa. Nähdään katsoa vielä Rusty Anchorin hinnastoa. Kaikkia retkiä mitä on tarjonnut. Niinhän meidän golfikärry on. Pitäis kuulemma tulla nyt. Niin käydä sillä aikaa kattomassa tuossa. Makeen näköinen partsi näkyy tuosta takaa. Aika hieno. Hei, katokaa. Siinä olisi myynnissä. Barri myy kämppää tuossa. Paljonko on hinta? Sieltä tulee varmaan meidän kyytti nyt. Katokaas. Täyslasti. Sillä lähdetään nyt ajelemaan. Jenny on puukannut meille reissu. Lähdettiin kärriajelulle. Kaikki mukana. Tea ja Mini on väärinpäin tuolla takana. Arää mihinkä mennä. Tuossa saa katsoa ittiä peilistä. Then became year-round. At first it was season, only open during the winter months. The Barry Power Wing is 1914, and it's the pet-friendly wing. If you come with a pet, they'll put you up in that building. This was built 1927, and the cousin across the courtyard here is 1928. Tämä oli salakapakanomi, vai mikä se oli? Ollut joskus. Pääseekö sinne vielä? Ei tarvitse päästä enää. Siellä pelataan tätä pallopeli. Paikallinen satama. Paikallinen hidastettyys. Tultiin sataman kiertoajelulla. Have you guys been in this chair? No. We gotta get in the chair. Yeah. Oh my, nyt mennään tuonne tuolille istumaan. Tultiin tänne, pitää kuulemma ottaa kuvia tuossa perhostuolilla. Tanja kiipiä ensimmäisenä. Vai meneekö kaikki? Saatiin ystävällinen täti tuosta ottamaan meistä kaikista ryhmäkuvaa ja päästiin tuonne perhospenkille. Oli siinä näkyy. Siellä oli joku jättisuuri keittorikin. Nyt mennään jatkamaan matkaa tuonne Serenkyyttiin.
Siellä on tuolla, näkyy tuonne tuulimyllä. The first child in born in Mount Dora was born in that house, James Simpson. That was a Simpson house. Tuollakin on matka. Aika vanhoja. Tämä on 1800-luvulta nämä suurista taloista tässä. 1909. No melkein se oli 909. The White House is now the Grand View because they have a blue ceiling on their porches. The blue is called haint. Comes from the Cajuns in Louisiana. The voodoo says it wards off evil spirits. One thing it does do is it keeps mud daubers and wasps from making a nest up there. But this house here in the corner is like Key West 1940s construction. The house next to us, 1950s block. You got a 1920 style shotgun Craftsman, double decker too. Yeah, that's nice. That is nice. And over here on this end, you got a 1910 farmhouse. Wow. Mun ei tarvitse kertoa mitään. Now this is a VRBO, so you can go online and look how they've decorated all the rooms inside, and they did it in period. In period pieces from the 1900s, or early 1900s. It's pretty nice. It's now a fine dining restaurant, but he added that second floor to house his patients for more than a night or two. Right next door down here at the bake shop, a couple of doctors opened up a clinic. So in the 20s and the 30s into the early 40s, this was Medical Row for Northern Lake County because there wasn't a hospital in this part of the county. So they built one on all 19 years. Tämä näkyy vähän tätä keskustaa, samalla näitä kahviloita ja kaikki. Now, 1922, this was being built as the Mount Dora Hotel. Sorry? Talking about the building. Now, it was a grand hotel until after the Second World War. Started falling into disrepair. It was sold to a couple from Miami, and they repurposed the entire building into small shops, boutiques. There's some chocolatier in there. Kylän paras sikarikauppa pitäisi käydä vissiin kääntymään. Tuo on hieno, tuo Donnelly House. 1893. John Donnelly built the Queen Anne for his wife Anne. Hieno ikkuvaa tää. Siinä oli paikallinen kirkko. Ja siinä on suojat. Vielä on makiakämppi. Dinner theater? Aika siisti. Oh yeah. Siinäkin on makea. 1900 mitä? 42. Now these two houses coming up on the left and the right are some of the best maintained houses in Mount Dora. The one on the right, tan and brown, is 1915. The one across the street over here that's green. Tuli sellainen erikoinen rakennelma, että... Hei, katokaa, kenen soffa. Mine! Pitääkö ottaa hinauksen? This building here on the left, this six-story building, is called the Villa Dora. It's a 55 and up community condominium. But what used to sit on this bluff was the Villa Dora Inn. But their view of the lake, these trees are much too young, and both houses were built after the Second World War. Yeah. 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 Did it starry night later because the city took her to court, said the wall was graffiti. They fought in court. Now she won. The settlement was that she had to make a match. So she hired an artist out of Leesburg to paint the house to match the wall. Oh, good market. The originals in the year. Täällä oli poliisi pirättänyt jonkun. Did somebody wrong? Nyt tuli sakot. Oi, tuli tänne vielä. Älä voi terassilla. Ne olis halunnut tulla kyyttiin, mutta ei sopinut. Sitten mennäänkin tuonne. Seuraavaksi lähdetään Sonnyssiin syömään. Te ollaankin jo matkalla täällä kohti Heustossa ja Sonnys BBQ:ta mennään syömään Kenni ja Ennin kanssa. Hetken aikaa vielä jäljellä ja muutama käännös, johon perin. Sitten tultiinkin jo perille Kennyn barbecueen.
Ei kun se on niin barbecue, mutta kenny odoteta. Nyt mennään herkuttelemaan. Justiin näkkäsimme, että jäi tuliaaset autohon, niin pitää käydä hakemassa ne tuolta. Tuolta. Täältähän se löytyy muovipussin pohjalta. Mä jo ajattelin, että se on kadonnut, mutta nyt mennään takaa. Siinä on muutama tällainen sertifikaatti, mitä Sonnys PPQ on saanut. Kaikkia sponsorijuttuja ja muut. Meillä on tietysti pikku video sitten, että mitä meillä tuli ruokaa. I don't think so. Yes, thank you. Ta-da. Oh. You don't have baby back ribs back home? No. Nothing like it. But we do nyt have syödä. Ribs in some restaurants, but it's really expensive. Saatiin syötyä Sonnyssis tuossa tien toisella puolella ja hyvästeltiin Jenni ja tultiin katsomaan, minkälainen on Kennyn työpaikka. Semmin ole Power Sport. No, ovet lukkoon tuosta. Miksi ne menee? Nuu, nyt ne meni. Sitten mennään katsomaan, Kenny työskentelee tuolla pakkaamolla lähettämän puolella. Wow, tämähän oli mahtava paikka. Tämä oli oikein kunnon myymällä. Koko maa. Kenny näyttää melkein pyörä silloin. Se on tuo Tenere, tuo sininen. Tuolla on ne. No olihan siellä kaikenlaista. Kenny jää tekemään töitä ja nyt me lähdettiin. Käytiin siellä pakkaamon puolella asti takatiloissa katsomaan, mitä kaikkia se tekee. Se näytti kaikkia sivuvaunupyörien kuvia, mitä silloin on ollut. Crossipyöriä. Elämänsä aikana kisakuvia oli siellä, kun se on kisannut vielä. Nyt lähdetään kohti kämppää. Tuolla oli se Sonnys tuolla takana. Minä oltiin syömässä. Kyllä tuossa on joku järjetön paatti. Muut lähti altahalle ja mä lähdin hakemaan Publixista janojuomaa. Koska juoma on loppu. Onko säkin täällä? Tänään paikalla myös Minja. Oli kuulkaa ohittamaton tarjous, sain 2-1 hinnalla, oli pakko ottaa vielä viimeiseksi päiviksi. No nyt riittää jääkin varma. Käytiin uimassa ja tultiin Disney Springsiin. Orake karake. Käydään vähän kattois pikku iltasoppailuja tuolta, mitä löytyy. Tultiin tällä kertaa tuolta välittää. Täällä on heti live-musiikkia. Ne tosi lopetti justiin ne, jotka soittaa. Pikkasen on niinku väkiä verrattuna siihen, mitä viime kertoihin on ollut. Kuulla baloo niin sanotusti. Mutta mennään sekaan, kyllä tänään sopii. Kyllä väkiä. Mutta tietysti ei se ole ihme, nythän on, ei kun nyt on torstai vasta. On nyt ollut perjantai-ilta, mutta eihän se vielä perjantai ollut. Lomalla menee niin sekaisin näistä kaikista päivistä, mutta se on sallittu. Koko kaupasti käy kuhina tuo. Aivan on väkiä täynnä. Niin kuin mäkin luulin, että me tullaan tuosta, mutta mä ajattelin johonkin eri paikkaan tuota orankikarakea ja tultiinkin pikkasen eri suunnasta. Mutta me samasta paikasta ehkä takaisinkin, niin se on ehkä viisain. Ompaka väkiä. Seuraavaksi on ja hyyssikkä tuosta. Näkyykin tuolla jo. Niin. Käydään siellä. Muut tulee tuolla peräksi, joo. Pärjätään hyvin. Vielä vähän tätä ihmispulinaa kuvailla tästä. Siinä on niin paljon ollutkaan tällä hetkellä. Tuossa on noita käteviä. Tuolla pitää ottaa joku päivä. Sitten päästään niin luja. Unioni kertoo teille, mitä possu sanoo pitsipäivän jälkeen. Sillä on nälkä. Se haluaa mennä chilisiin syömään. Haaveltiin jo kakusta tuosta amoretteksestä, mutta sitten päätettiinkin lähteä katsomaan, olisiko saatavilla sitä, mikä se oli nimeltään. Joku banaanivene se oli. On täällä jo järjettömästi väkiä kyllä. Saatella. Joku meidät viedä käden mennessä. Täälläkin on bileet. On joka kulmalla joku esiintyjä. Täällä on varmaan kovimmat bileet, suurin lava ainakin. Come on.
Katsokaa tätä, jolla kun on setämies mailaa. Girardelliin. Siinä näkee vähän mitä kaikkia toi saa. Toisella puolella on ne pääherkut. Me otamme varmaan Golden Gatein banaanasplitin. Sitten päästiin herkkujen makuun. Siinä on banaanasplittiä ja kahvia ja minialalle joku karamelli jäällä. Oi että. Nam nam. Vallattomat on tuolla. Kattokaa nyt tuota maisemaa. Aurinko siellä taustalla. Ai että. Aika siisti. Tässä voisi olla monta tuntia. Kattoa vain tuota aurinkolasta. Oi, kuoltiin oikeaan aikaan. Täällä on tulivuoren purkaus. Katsokaa. Tuo aurinko tuonne vuoren taakse. Nähdään paremmin. Nyt, herra jestas. Mitä siellä tapahtuu? Ikinä nähnyt Disney Springsissä tulivuoren purkausta. Kivasti lämmittää kyllä. Poka ihmisiä. Nyt se loppuu. Vielä kerran ilta-aurinkoa kohti. Ainakin joku paattikin tuon. Sunset Cruisella. Katsokaa kun näyttää hienolta aurinkolaskoja. Mulla on kaikki nämä valot näkyviin. Tää on siisti. Ihmistä on niinku pikoa kyllä. Katsokaa nyt tätä väkimäärä. Eri pikki on lähtenyt tänne. Täällä on taas joku bändi. Joka nurkalla joku bändi toista. Ilta aikaa vai kiinni. Ja matka jatkuu. Täällä olis saippua kuplapyssyjä, vähän kaiken moosia tarjolla. Spidermania ja... Kideossiin on taas tuolla ne muutaman 10 metriä jona, mistään se näkyy parhaiten. Mä olen katsomassa tuolta. Tuolta, ylhäältähän se näkyy. Sinne vähän keksikaupuolle. Ei tänään, ei jaksa jonottaa. Korvasovitukset menossa, Tanilla on tämmönen hunto päässä. Ai et, niin on komia. Tultiin vielä Star Warsin Galactic Outpostiin käymässä. Täällä on se kaikenmoista kiva. Reppuja ja on paitoja ja ukkelia ja kaikenmoista. Tässä on airipodikoteloja, varroja ja lasermiekkoja. Nolla me sorittiin viimeksi täällä. Sitten vielä Marvelikaupan kautta pieni kierros. Siinä on se aika kovin. Täältä saa pikkujannukki pistettyä itse Spider-Manin kuntoon. Sitten Saarhangissa suunnistaa jo karakelle ja kohti kämppää. Alkaa olla päivä paketissa. Okei. Okay. On täällä joku näköjensä vielä. Täysillä meno haluun. Vaihtoehtoiseen tyyliin sitä voisi lopettaa vlogin vaikka tällaiselle paidanvärisille penkiille tähän. Lähdetään tästä Disney Springsista ajamaan kämpille ja huomenna sitten. Mitä me tehtiin huomenna? Sillä lailla varmaan käydään ihan kaupoilla ja otetaan vähän aurinkoa, kun viikonlopuksi on sitten luvattu vähän pikkasen pilvisempää, niin voidaan sitten käydä vielä luonnonpuistossa katsomassa, jos alligaattorit olisi pilvisillä, kun Kenny ja Jenny sanoi, että pilvisillä ne enemmän niin kuin tykkää olla, ja sitten kun tulee aurinko, niin ne painuu johonkin viilentelemään. Nähdään huomenna. Tämä päivä oli varmaan tässä, jos ei nyt mitään erikoista tapahdu. See ya.